Mikä päivä tänään on? Tänään on petopäivä. Tänään on ehkä tiistai. Eilen oli hullu määrä tilauksia, mutta niitä ei nyt ehditty kuvaa ollenkaan, mutta tänäänkin ihan hyvä setti. På svenska, tisdag. Tisdagen on hyvä setti, bra setten. Prodigy-diskin mysteriboksit saapu vihdoin tänään, Summer mysteriboksit saapu vihdoin eilen ja saadaan ne. Nyt eilen jo lähti suuri osa ja tänään lähtee loput matkaan. No ilmeisesti matkahuoltoa nyt. Eilen lähti kaikki postit ja osa matkahuoltoa, mutta kaikki ei valitettavasti mahtunut mukaan, niin noi lähtee vielä sitten tänään. Mutta niitäkään nyt ei tarvi enää kysellä, että ne saapuu kyllä siihen mennessä, kun tää video on ulkona. Joo, ei voi pakkailla sinne. No niin, nyt on tosiaan... Mikä päivä nyt on? Joka päivä on silleen, että mikä päivä on? Mikä päivä tänään on? Mikä päivä on? Nyt on keskiviikko on taas tommonen päivän lippisvalinta on tämmönen pinkki. Tuolla meidän tommonen hattuhylly. Niin sanottu oikea hattuhylly. Et löytyy vähän eri vaihtoehtoja, niin toi on muuten ehkä yksi hienompi. Tosiaan päivän lippisvalinta on tämmönen pinkki Kofore-lätsä ja... Päivä on oikeastaan itse asiassa taputeltu jo, että tässä on painettu päivä tänään äsken. Meillä oli tommoset Friba-synttärit. Lauri ja Teemu kävi vetämässä. Bileet. Mut niin, jengi viihtyi ilmeisesti. Kyllä, ainakin se kuulosti siltä, mitä me kyselin jengiltä, niin oli hauskaa. Joo. Eli jos haluatte Friba-synttärejä, niin laittakaa sähköpostia info@kiekkokingi.fi tai soittakaa meikälle. Kova pelaajat tulee sinne. Niin, discbuddies.net olisiko ollut Teemu ja noitten nettisivut. Mut joo, tää päivä on nyt tässä aika lailla taputeltu, että me lähdetään nyt painio frisbee golf radalla heittämään ja otetaan sieltä jotain klippiä vähän. Tuommoinen julkaistaan ensi keskiviikko, niin katsotaan miten lentää. Ihan. No. Ota vakkaa. Yllättävän vakkaa kiekko. Mäkin testasin, niin on aika vakkaa. Tuonne neppas oli. No niin, vikaväylä. Tulokset on tossa meikä -4, Kassu -2, Samu +7. Mitä on tapahtunut? Polaritytään painaa. Mä otin pari tyhmää vielä. Onks se mun vai sun? Eiks mä aloita? Kaikki hommi. Mene! Ja takaoja. Saakeli. Takaoja. Tuo ei oo tähän peliin. Siksi mä näytän teille nyt pelin tähän. Sitä meni ihan pimeäksi. No tossa tonne vasemmalle teeks skippi korjaa. Ei mene ikinä pitkäs. Vittu, se meni silti sinne ojaa. Niin se meni. Ihan ok. No niin, Samu ei ollut onneksi autissa. Meikä oli tässä. Ei itse asiassa lähelläkään autti loppupeleissä. Mitäs tässä on? Joku 7. Samulla on putti nykyään aika tikis. Niin kuin näkyy tässä. Niin kuin näkyy, että ei mene ihan ohi. Nousu ketju. Se on se skippipeli. Kiitos. Hyvin pelaa. Niin saada.
Sebu tuli töihin pelkästään tän takia. Joo, mitä homma olisi? Tossa. Toinen puoli. Paljon tarroja ja Savineme tai Jokisen nimmari. No Jokista nyt ei saatu, niin ehkä meikä sit laittaa. No, ai tasa. Saakeli. Ees paljon tarroja vai? Juu, niitkin laitetaan. Laitaanko markkari? Mä voin hoitaa sen pakkaamisen. Kiekko markkari kanssa. No pistä sekin sinne, ihan vaan niinku tiiäks kontsan takia. Sitten koko tarraboksi. No. Kontsan takia sit ottaa pois. Mitäs täällä tulee? Kerros vähän miten mä teen tässä näin. No, mä en ihan tarkalleen tiedä, mut joku kiekkoesitteluhomma. No vähän se näyttäis siltä. Noni. Mut hei, niinku ei mainistu. Eihän nyt jumalauta tuu siihen häätämään. Hei, viime videossa oli se, et kuka meidän uusi työntekijä, sit sitä ei kerrottu siinä, niin ei tiedetä kuka se on. Ei tiedetä se sitekään. Välillä käy yhden nimmarin laittaa. Niin, Sebu tulee vielä laittaa nimmariin ja esittelemään sen bägeen koko ajan täällä. Mikä mielipide tosta uudesta kiekosta? Pistetään tähän klippi, kun Samu heittää sitä. Kato, eikö se ole ihan hyvä heitto? Onko tosi paimio parnelku? No keskellä on. Yllättävän vakaa. No tota... Tää hyvän tuntuu. Tuntuu ihan hyvältä. Tämmönen pyörä joku putteri. Mutta aika matala kuitenkin. Ei mikään P2 nyt ollakaan. Niin, varmaan aika helppo heittää ja varmaan suht suora, eiks ollu? Niin paitsi yllättävän vakaa. Paitsi siitä tulee hyvä päivä. Siinä on niinku 4 apiloja toi täynnä. Toi, sit kun sitä pyörittelee, niin se... Vitsi, tää on hieno. Mm. Joo, keskiviikko tulee nää myyntiin ja sit tässä Elias laittaa sen klipin, kun Samu heittää. Tänään. Ihan hullu. Tulee menee kuumille kiville. No kyllä, no, vento vähän liian vähän kyllä. Menee liian nopeasti. Kannattaa olla nopea. Hirveästi, nää loppuu heti tuolta. Kannattaa olla nopea. Eli no aika muinen paketti. Niin, täällä on nyt jotain unboxing hommia. Näytä mitä sieltä tuli. Eiks toi ole muuten mikään hullu kiekko? Ihan perus käyttiskavaa. Ihan hyvä. Mitä no näin on? On bagis tommosia. Hei, 150 tykkäys, niin Severi in the bagi. Ensi viikolla. Jep. Se on jo valmiin, mutta se julkaistaan vasta silloin. Tommosti ihan kivaa perus. Onks kupu DD3? Vois lentääkin johonkin. No tommonen. FD-kolkki. Kono.ddx. Pikkulantuille. Oho, mikä Skyguard siinä on? Tää on joku... MD-femma. Niin. Skyguard MD-femma. Perinteinen. Metodia, jotta tää MD1. Tää on muuten oikeastaan aika harvinainen. Koska tämmösiä muka tehty. S-Line MD3. Onks tää uusi? Vanha. Color Pro PD. Mitä tässä on muutama stämppi? Mikä stämppi tää on? Tässä on niin paljon näitä, ettei edes tiedä. Mikäs se on P2? MD3. Koko Lexa PD2, nyt on! Älä unelma. Tykkää videosta, jos saat kippaamaan ton. Onks Lexa PD2 niinku paras? On aika vakaa. Joona halus tämmösen. PD. Mitäs Samu syö tänä? Miltä näyttää? No, lohikeitto. Oi kyllä. Joo, haisee vähän siltä kans. Haisee vähän. No maistuu. Sitten arvostelu. 4.5/5. Tää on vähän huonompi kuin se saari josta. Okei, okay. Mikä tää? Mä en ole varma. Kartan hoisko. Joo. Meikä tässä on nyt näitä saltutellu näitä kiekkoja. Nyt on menossa Ultrium Jokeriks. Jokeri X. Ei muuta, terveys. No niin, nyt on perjantai. Käytiin äsken tuossa auto korjaamalla, koska meidän paku hajos eilen aivan No ei se nyt ehkä niin rikki sit ollutkaan loppupeleissä, mutta pitäis lähteä sunnuntai tuonne Sierravuoreen ehkä käymään. Pitää jotain myyntikiskaa tai jotain vastaavaa, niin sais siihen mennä sen kuntoon, mutta saa nähdä. Mä ajoin eilen sille johonkin vesilätäkköön, niin se ilmeisesti nyt lahos siitä sitten, mut joo, et semmonen ilta oli eilen, että se sille ei lähdetty nyt ajaa sit mihinkään. Ei lähdetty tänä aamullakaan. Mut oli kyllä niinku hyvät hyvä palvelu tommonen kuin kummi ja kylmä, niin jos teillä menee autorikki, niin menkää kummi ja kylmä. Mitäs muut? No Innovat piti tulla tällä viikolla, mutta ei oo kuulunut. Voi olla, että maahantuojalla on kiireet tää viikko, kun siellä on se Innova-sponsoroima tapahtuva Sierravuoressa. Pistä kaffe tuli. Joo, mä teen kaffe. Joo, mä voin näyttää nopeasti yhden tämmösen... Meillä on tosiaan myynnissä noita mysteerisettejä. Ja mä voin näyttää sen tuotteen nyt tässä videolla, koska me ollaan saatu nyt muutamakin
Tai eilen nyt tuli yksi todella negatiivinen palaute koskien mysteerisettejä, koska ostaja oli siis järkyttynyt, että nämä kiekot oli käytettyjä. Ja näissä oli siis rimmitussit, eli täyttä roskaa oli arvostelu. Ja mä vaan sitä ihmettelen, että kun tässä niinku ensimmäisenä lukee, kun avaa tämän mysteerisetti tuotteen. Tässä on muuten hienot uudet kuvat. Shoutout Miro Kaarto, jos tarvitsee jotain tämmöistä vastaavaa, niin olkaa Miro yhteydessä. Kato, on hieno. Mut joo, niin tässä ensimmäinen lause on tosiaan, tai tässä tuotekuvauksessa. 3-10 kappaletta ostajalle valittua käytettyä kiekkoa. Ja silloin, jos se kiekko on käytetty, niin kyllä siinä voi olla edellisen omistajan rimmitussit. Tai sitä on voitu heittääkin jopa joskus. Sen takia se on käytetty kiekko. Niin jos ostatte mysteerisettejä, niin lukekaa tarkkaan. Tai ylipäätään kun ostatte jotain tuotteita netistä, niin lukekaa tarkkaan mitä niissä tuotekuvauksissa lukee. Niin ei tarvi ostaa sikaa säkissä. Eikä tarvi, niin, ei tarvi shokeraantua, mutta joo. Palautettiin kuitenkin asiakkaalle se sitten, tai hän palauttaa ne tuotteet ja me palautetaan rahat, mutta semmonen vinkki kaikille, niin säästää kaikkien niinku aikaa ja rahaa ja tälleen. Mut nyt laitetaan kahvit tulille ja kerätään tilaukset. Yhä kädellä on aika vaikea tehdä mitään loppuun. Sitten tosiaan eilen meille saapui tämmönen uusi parannus näihin videoihin, nimittäin mikrofoni, joka menee kännykkään. Testataan, mitä toimii. Joo, meillä on siis ollut semmoset mikit, mitkä menee niinku... Tai ne pitää laittaa sit niinku, siinä on se lähetin ja vastaanottimet. Mutta tää on nyt tämmönen, minkä saa suoraan tähän kännykkään kiinni. Testataan, miten tää toimii. Elikkä tää on Roden joku... Mallina on joku Rode. Toi tohon kiinni ja sit lukitaan se tohon. Semmonen setappi. Ja tässä on kyllä huomattavasti parempi äänenlaatu. Voidaan kuvaa seuraava klippi sillä. Niin jatkossa voidaan kuvaa enemmän jotain kiässivideoja ja kaikkea, koska on tämmönen kätevä mikrofoni eikä tarvi raahata tätä kameraa mukaan. Mut joo, testataan joku klippi tälle, että miten kuuluu. Huomaako äänenlaadus eroa? No niin, nyt on testissä uusi mikrofoni. Tää varmaan kohdistaa tätä ääntä, että se kuuluu paremmin täältä edestä, mutta kassulista seilen käytetty bagge ja näihin voitais pitää joku kampanja käyntiin. Esimerkiksi koodilla Bagi20 saat 20 pinnan alennusta niin kaikista käytetyistä bägeistä ja se tarjous on voimassa nyt seuraavan viikon. Eli Bagi20 koodilla 20 pinnaa. Joo, tolle toimii toi uusi mikrofoni. Toivottavasti toimii. Niin jatkossa kuvataan enemmän myöskin heittovideoita ja kaikkea, kun on nyt parempi mikki myöskin kännykkään, niin se on helpompi kaivaa esille sitten. Joo, nyt on tosiaan perjantai ja kiekko ei ole hirveästi listattu. Severi eilen vähän ehti listaa, mutta tänään pitäisi painaa taas vähän pidempi viikonloppu. Vaikka painaa pitkä viikonloppu. Olen aloittaa melkein hinnattelemalla noi käytetyt kiekot. Nois pessukiekot niin sanotusti. Tällä viikolla ei ole kyllä jostain syystä tullut hirveästi kiekkoa, eli jos haluat myydä sun kiekot meille, niin pistä viestiä. Ohjeet löytyy myös kiekkokingi.fi. Ja sit siellä jossain on tietoa ja kuinka myydä frisbeegolf-kiekkoja, niin siellä on selkeät ohjeet, että miten pystyt myymään omat kiekkos meille. Ehkä joku 700 kiekon riistokki tulee tällä viikolla. Sen mä uskallan luvata. Eli ei nyt missään nimessä huono, parempi kuin kellään muulla, mutta on se meille vähän heikko suoritus. Mut joo, me aletaan nyt painaa hommia, ei varmaan hirveästi kuvaa tänään ja eipä varmaan mennä mihinkään heittää tai mitään, koska autokin meni rikki, niin... Kiitos kun katsoit video, kommentoi sun lempi putti putteri ja me töihin.